pureutuu. Keskittyneesti. Uskalta. Se on tosi kiva ravi nyt, kiva tahti. Ja kiva, se on nyt niinku rento ja kiva, se on tosi kiva. Vähän tää kulma sitä jännittää. Jos sä luulet, että on sairas, on sähkö. Siis ne on niin hönttejä. Yhtään tiedä, mistä johtuu, mikä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten yleensä tämmöset kivet on kanssa sellaisia, mitä ne jaastetaan. On niin kauan kun menee, kaikki on hyvin. Kaikki on ihan hyvin. Hyvä siirtyminen. Nyt se on oikein kiva ravikin. Niin jo. Kiva. Aika hyvä nosto, eikä yhtään ole semmoinen päätavoissa. Niin. Vähän alkaa painia. Onko se ämpäri siinä se mitä se? Tykkää eikä. Niin, ei on nyt tosi vaikea. Vielä? Joku tulisi. Ottaisi pitkin ohi. Nämä käyntiosuudet ei ole hyviä. Saa mennä eteenpäin. Hörökorva. Jäpä hörökorva. Ihana sit siellä, missä on hyvä mennä. Niin se menee pitkään ja ottaa kaulaa ja rentoutuu. Mut se kohta, mikä tuntuu huonolta, niin se on. Joo, E-kirjain on nyt täällä. On. Se on siinä. Eiks me voitais poistaa se tästä radalta? Ja kiva katsoa tuon video. Siinä ei onneksi tuo ääni mukana. Hyvä. Joo. Mä oon ihan supertyytyväinen. Ihan supertyytyväinen tuohon alkuun nähden. Ihan hieno. Käydä Vielä kun saa sen sinne. Kyllä se menee nyt, se on ihan hienosti. Oi kun